No niin, testit on testattu. Uusi piippu, uusi tuote toimii aivan loistavasti. Ei mitään vikaa. Tästä on uusi piippu, otetaan kuvaa se. Uusi piippu kevään peleihin. Maalattuna 25 €, vakiovärisenä 20 €. Pituutta voit sanoa meille vaan vaikka 50 senttiä tai 10 senttiä, me tehdään ihan mitä vaan. Ei muuta kuin tilaukseen. Värivaihtoehdot on kaikki mitä maalikaupasta löytyy. Väri pitää, loistava lakkapinnassa ja kaikki systeemit. Siitä kevään peleihin vaikka koko joukkueelle. Sponsorijengejä otetaan pari Suomesta ja katsotaan sitten mites muualta, mutta tästä lähdetään. Ja tässä on pieni esittely, testaus vielä, viimeinen testaus. Vittu, pyrkeen paskaa palloa, saatana. Se on tää talvi, kesällä se toimii hyvin. Ei, me vaihdettiin kuva valmistaja. Ja kiitos Hanska sponsoreille. Se on purkis.